Hei! Nämä 10 vuotta olivat mielenkiintoista aikaa. Saimme tehdä uudistuksia, jotka näkyvät pitkään. Valkeakosken kirkko tosin purettiin, joka oli harmillista, mutta muuten työ meni eteenpäin isoin harppauksin. Some-uudistus ja hyvinvointikeskukset aiheuttivat päänvaivaa virkakauteni alussa, mutta teimme hyvää yhteistyötä kuntien kanssa saaden aikaan synergiaetua. Siitä kiitos kaikille luottamushenkilöille. Emme vähentäneet työvoimaa ja rekrytoimme huippuammattilaisia niihin tehtäviin, joissa apua kipeimmin tarvitsimme. Yhteistyötä Lempäälän ja myös Akan kanssa kehitettiin ja saatiin aikaan säästöjä. Koordinoimme työn niin, että vapaaehtoisten oli helppo tulla toimintaan ja messuihin mukaan. Näin syntyi kasvavia ryhmiä. Tienviitat-strategiaa päivitimme ja yhdistimme siihen selkeästi myös toimintasuunnitelmien kehityskeskusteluissa ilmi tulleet tavoitteet ja suorituslisän, joka motivoi työntekijöitä. Myöhemmin sitä alettiin käyttää myös ryhmien palkitsemiseen. Syntyi palkittuja tiimejä ja se synnytti me henkeä. Nämä vuodet olivat myös uusien työmuotojen synnyttämisen aikaa. Jotkut niistä onnistuivat, toiset eivät. Hyvä palautetta tuli siitä, että kirkko on ollut siellä, missä ihmisetkin. Yhteistyötä tehtiin monipuolisesti musiikkiopiston, teatterin, kunnan, urheiluseurojen ja eri järjestäjien kanssa. Kirkko oli keskellä kylää. Kuntalaiset ovat saaneet osallistua myös televisio-ohjelman tekoon, jossa nostettiin esiin yhteiskunnallisia epäoikeudenmukaisuuksia. Valkeakoski näyttäytyi Suomelle hyvänä paikkana asua ja elää. Nyt suomalaiset tietävät, että täällä on muutakin kuin Haka, paperiteollisuus sekä Kontio ja Parmas. Valkeakoskella kirkko on keskellä kylää. Hyviä vointeja!